Nämä 8 kilpailijaa valmistautuvat illan kilpailuun. Vain yksi heistä voi voittaa jopa 16 000 euroa, mutta muut eivät saa mitään, sillä kierros kierrokselta joukkue äänestää ulos sen, joka on heikoin lenkki. Tervetuloa, tämä on Heikoin lenkki. Studiossa on tänä iltana 8 pelaajaa. Kuka tahansa heistä voi voittaa jopa 16 000 euroa. He eivät tunne toisiaan, silti kerätäkseen tuon voittosumman heidän on työskenneltävä joukkueena. Mutta 7 heistä poistuu täältä tänään tyhjin käsin, kun pelaajat kierros kierrokselta äänestävät ulos sen, joka heidän mielestään on heikoin lenkki tässä joukkueessa.